Tervetuloa takasuoran pariin 27.8. Turussa sunnuntaina ravataan jälleen muun muassa Racing amatööriohjelmista ja SM-liigaa ja Turun ravinaisten mestaruusajokin on tarjolla. Tarkkasilmäisimmät katsojat varmaan huomasivatkin, että ankkuri on vähän vaihtunut. Stefan Wilstedt, joka tässä normaalisti istuu, on vetäytynyt tuonne hiljaisuuden retriittiin ja valmistautuu derbykarsintoihin muun muassa Snowdonin kanssa. Toivotaan Snowdonille ja muillekin osallistujille onnea. Kaikki, ketkä niihin karsintoihinkin on päässeet, on jo hyviä hevosia ja toivotaan, että hevoset saavat siellä näyttää parasta osaamistaan. Raati sen sijaan on tuttuakin tutumpi, eli Simo Peltopihko, Jyrki Filatov ja Seppo Mäntyniemi tänään keskustelemassa Toto Nelosesta ja antamassa siihen vihjeitä. Ennen kuin mennään tuohon Toto Neloseen, niin muutama tässä menneen viikon tapahtumia mielessä. Viikko sitten juostiin tuolla Suurvallassa jubileumspokaalin ja Redley Express 99 maailmanennätys 2100 metriä. Millaisia ajatuksia herrasväessä herätti? No, aika huimia ajatuksia. Jos vielä kuunteli valmentaja Nurmoksen kommentteja, niin ei ollut kuulemma parhaimmillaan. Oli vähän hionnut enempi normaalista. Niin kyllä huima on hevonen. Näin se lähden ja oli kyllä. Kyllä, veret seisotti. Joo, oli kyllä hyvä, vaikka oli kaveri vierelläkin hyvä. Oli joo. Että noita aikoja mä niin kuin aina vähän niin kuin mietin, että noin yleisesti, että on Kroatsin radat hiukan niin kuin, jollain tavalla. Lyhyempiä. Ei ne varmaan lyhyempiä, mutta ehkä nopeampia tai jotain vastaavaa, koska tuntuu, että niitä lähtölistä kun siellä on, niin tietysti siellä on paljon enemmän hevosiakin, mutta että niin kuin semmoinen kymppiaika nykyään tänä päivänä, ei se tuntuu, että se on mitään. Niillä on kymppiaika, siis siellä on niin kuin joka raveissa. Niin. Että, en tiedä, nehän vaihto Suvallaan, sen tuli uusi radanpinta, niin, niin tuli, se joo, voi joo. Olla niin, vaikea niin, sanoa. Että tuohan se Rally Express meni, se edellisen startin 26.11.8, kun se oli maailmanennätys. Kyllähän se niin kuin on ihan hirveä. Totta kai. Joo, kyllä itse tulee mieleen se, että jos Nurmoksen suunnitelmat on semmoista, että talvimiittingin mennään ensi talvena, niin kyllä siinä saa Paul Deaglekin pistellä tosissaan, jos niin ajattelee, että kyllä hevonen ei ollut parhaimmillaan, mikäli se nyt paikkansa piti. Niin. Näin on. Kyllä. Mitäs Simo? No mä olen sitä mieltä, että radat on yhtä pitkiä ja radat on vai, niin, mutta se, että mikä on aivan varmaa, mä olen niin kuin omasta mielestä, että tämä on ihan mututuntuma. Siis se absoluuttinen huippu tällä hetkellä Euroopassa alkaa olemaan tuolla Ruotsissa todella huippu. Siis että koko Eurooppaa ajatellenkin, että ei ne ajat siihen nähden ole mitään ihmeellisiä. Ne hevoset ovat vaan niin hyviä siellä. Niin. Ja siellä koko tämä, vaikka meillä tämä raviurheilu on suhtkoht yleisöystävällistä touhua, niin siellä se ammattimaisuus on aivan eri luokkaa kuin meillä näiden valmentamisen suhteen ja näiden hevosten lahjakkuuksien ostamisen suhteen. Eli sinne satsataan niin paljon rahaa tähän hevosurheiluun, että siellä ne parhaat hevoset viihtyvät ja menevät sinne heidän omistuksiin. Näin se vaan on, että kun on rahaa millä mällätä, niin tulosta silloin syntyy. Tulostakin syntyy. Joo, kyllä. Kova on tasoja, jos vielä ajattelee sitä voittoaikaa tosiaan 99-2100 metrin matkalla ja kilometrin radalla, niin toisaalta ei se sitten, jos Amerikassa juostaan mailiradalla mailin matka 9,5, niin, niin ei se on niin ihmeellistä. Siis se enää ole tähän verrattuna. Se on totta, joo. Totta. Ja sitten se vauhti oli, kun seurasi sitä lähtöä, niin se oli koko ajan se vauhti. Se ei ollut semmoista, että aloitettiin kovaa ja lopetettiin hiljaa, vaan se oli koko ajan siinä kymppiä. Joo, oli. Joo. Toki, ja niin kuin sanottekin, niin kaveri vierellä eli Twister B kolman paikalta päämittä hävisi käytännössä, että ei voi kyllä pahasti sitäkään moittia. Suomessa toi Workard Vanderi kolmas. Joo. Niin oli niin, myös. Joo, niin. Kyllä. Johtavan selästä.
Siinäkin tuntuu, kun katsoi sitä lähtöä, että aha, nyt Forkatlanderi tuolta tulee. Sitten kun se lähtö oli ajettu, kuuli voittoja, niin ei niin kuin tajunnut sitä, kuinka kovia ne oli. Niin, eikö mahtanut 10-1 tai 2 jotakin. Joo, hyvä, mennään vielä lyhyesti derbykarsintoihin tänään, kun tätä tehdään, eli keskiviikkona, niin juostaan tuolla Vermossa derbykarsintoja. Oletteko sitä ehtineet yhtään karsintalähtöjä katsoa, millaisia ajatuksia niistä on herännyt? No, on näitä listoja kattonut ja ennen kaikkea mukava mieli siitä, että täältäkin päin on siellä yrittämässä, eikä vain yrittämässä, vaan on kyllä todella hyvä hevonen. Maria Pentti siellä Snowdonin, niin mahdollisuudet on hyvät. Ja kun katsoo näitä listoja, niin nämä niin sanotut etukäteissuosikit on saanut kaikki vähän huonoja numeroita, takariviä ja tämmöistä, niin siellä voi olla yllätykselliset karsinnat, sanotaanko näin. Niitä ainakin just tasoittaa näitä vähän, että siinä on sauma tosiaan niin yllätyksiä, mutta että nehän on aika lailla niin kuin, tosi tasaiset jollain tavalla. Tässä on siis paljon on hyviä hevosia, mutta ei varsinaisesti semmoista yhtä jotain ihan niin kuin kuumaa suosikkia. Että, juu, et, ei ole semmoisia. Eliarvoja, Brännivelun puhuttu. Niin. Ja toisaalta on hyvä, että on tullut tämmöinen tasaisuus tähän kilpailuun, että tämä on hieno. Ja sitten pitää muistaa myös, että palkinnot on noussut. Viime vuonna oli 5000 karsinnassa, nyt 9000. Joo, kyllä. Ja finaalissa 150. Joo, ja nyt tästä Snowdonista, joka on täältä Turusta Mallu Penttisen valmennuksessa, niin eihän se mikään yllättäjä ole sinänsä, jos se on eniten pelattu tähän lähtöön ja silloin vakuuttavat näytöt näistä viime juoksusta ja jos ohjastajien sanomiset pitää paikkansa, että ei ole vielä edes ajettu hevosen. Joo, kyllä. Niin kyllä. Kyllä tämä on mun ihan ykkössuosikkeja jopa voittamaan koko derby. Vaikka rutiini on pienenlainen, mutta mun kyllä selvä ykkössuosikki on tämä takarivistä 10 Benjamin Evo, tämä Veijo Heiskasen. Se on nimittäin mun silmäni tehnyt. Ne juoksut, mitä mä oon nähnyt, niin ne on ollut niin hyviä, että sille minä löysin rahani derbyn voittajana. Joo, kyllä se monta kertaa tietysti Ruotsista on se paras hevonen tullut, vaikka Suomessa syntynyt on Ruotsissa treenissä, mutta tosiaan samoin linjoilla, että aika tasasta on ja monella hevosella hyvät mahdollisuudet finaaliin ja miksei voittoa astikin. Että. On. Toivotaan nyt, että mallun suojatila olisi ne tuurit kohdallaan, niin olisi, kun ennen kaikkea tässä tarvitaan sitä tuuria. Kyllä. Mä nimittäin sanon, että tämä mallu on hieno persona ja värikäs, sanotaan. Värikäs ja ottaa tämän hevosurheilu tosissaan ja hänellä on jalat tiukasti maapinnalla ja paitsi ehkä tällä kertaa, nyt ei välttämättä ole. Ei, kun nyt mä luulen, että nyt on havaittavissa vähän pientä. Joo, mutta kuitenkin niin mä soisin hänelle kyllä kaikki menestymisen. Totta kai, ja mun mielestä se on, siis aina puhutaan raviurheilusta siitä, että soisin sen menestyksen hänelle. Mun mielestä kaikille se pitää suoraan. Joo, totta kai. Ketä tätä hommaa tekee, tämä on tosi vaikeaa. Tämä ei ole helppoa. Niin, laji on vaikea. Niin, laji on niin vaikea, niin silloin mun mielestä pitäisi myötä elää semmoisen ihmisen mukana, ketä pärjää, kun tämä ei ole helppoa. Joo, ja tietysti vielä jos ajattelee itsekin, niin samalla lailla Seppokin amatööritreenarina, niin totta kai se antaa tietyllä tavalla itsellekin potkua siihen, että näkee, että amatööritreenari voi saada tuohon pisteeseen, saat finaaliin tai jopa voittaa, niin aina mukavampi on lähteä seuraavana aamuna tai yönä lenkille, kun niitä taas lähtee ajelemaan. Ja ennen kaikkea, että pääsee osallistumaan, että olet listoilla mukana, niin se on jo hieno asia. Ja nyt näin turkulaisena, niin onhan täällä vielä Merit ja Questo Mark Mia. On. Meritilläkin on hyvät mahdollisuudet. Kyllä. En tiedä, Questo Mark Mia on ehkä vähän juoksuriippuvainen, mutta silläkin on aikamoinen spurtti se viimeinen 300, kun se vaan saa juoksu. Mutta kyllä tämä Snowdoni on nyt se, joka tässä jännittää meikäläistäkin. No niin, se nähdään illalla, että miten siinä käy. Mennään Toto Neloseen sitten, eli sunnuntain kohteisiin. Tällä hetkellähän
Totossa on myöskin Veikkauksen kesäbonus tai kesäpotti on vielä jaossa, jos ei se tuossa ennen sunnuntaita laukea, niin 115 000 euroa noin suurin piirtein on ylimääräistä rahaa, eli jos yksi ainoa Toto neljärivi löytyy, niin sen saa voittaja sitten sen jakosumman päälle. Mitä herrat luulee, onko tässä semmoinen mahdollisuus näissä Turun kohteissa, että voisi mennä yhdellä jakoon? Ainahan mahdollista on, mutta täällä Murjuville ei varmasti mene jakoon yhdellä. Et mä en osaa, mulle ei riitä mielikuvitusta laittamaan semmoisia hevosia lapulle, mitkä mun mielestä ei pysty voittamaan. Ja ne pitää olla just sellaisia hevosia, jotka tavallisen pelaajan kannalta ei, että toi ei ainakaan voita. Niin niitä täytyy olla ainakin yksi siellä. Ja mulla ei ole koskaan näissä murjeveissä sellaisia hevosia. Tämä on mun mielestä sen näköinen rivinän etukäteen. Että kyllä tästä voi, oikeasti voi tulla hyvä, koska tässä ei ole semmoista niin kuin ihan mun mielestä oikeastaan yhtä selkeää pankkia, tai sanotaan, että näissä parissa kolmessa lähdössä on tietysti selvät suosikit, mutta kuitenkin, että ei niin, etteikö ne voisi tulla niin kuin yllättäjiäkin. Että mun mielestä on aika, mitä pitkään aikaa ollaan tehty, niin mun mielestä ei näin tasaista riviä ollutkaan pitkään aikaa. Että kyllä tässä varmaan kannattaa hyvä yrittää hakea. Joo, mennään kohteisiin, eli ensimmäinen lähtö 4, siis Toton Louse ykköskohde, ja sehän on 3100 metrin ryhmä, enintään 32 000 voittaneet, ja jos lähdetään tästä vierestä, niin mitäs Seppo nostaisi lapulle? No joo, tämä eka kohde, niin mulla on tässä 3 hevosta, laitan 2 Mystic Powerin, sillä on ajettu aikaisemminkin tätä 3 kilometriä, mun mielestä se on tähän lähtöön ihan hyvä hevonen. Sitten laitan 3 Radition, se on tuolla Isotalon Pepellä näköjään ja Ruotsissa sillä on ajettu pitkää matkaa, että varmaan on pitkän matkan hevonen. Laitan sen siihen ja sitten Pelli Battoniin, että se on mun mielestä osoittanut semmoista pienoista nousukuntoa ja se voisi olla tässä semmoinen mahdollinen hevonen. Näillä 3, 2, 3, 5. Jyrki, joo, tää oli tosiaan 3100 metriä. Olet ottanut kaikki maalien osin. Että niin joo, lainataan vähän kynä. Niin kakkonen Mystic Power varmaankin vahva hevonen, koska volttiennätyskin on pitkältä matkalta. Ja sitten laitetaan toi 5 Belly Button, ei tehnyt ihan tasasta jälkeen. Ja sitten nyt heitetäänkin tähän sitten 8 Aspehens Amor ja sitten toi 7 toi Prince Aas semmoisen jonkun näköisenä yllärinä ja hetkinen, sanoisinko mä tuon 6 Maryland Rose? Nyt sanoit. Niin se kans sitten vielä, eli mulla on niinku 5 siinä, eli 2, 5, 6, 7 ja 8. Kyllä sun sit täytyy laittaa se Runs Movie Start, jos sä näin. Joo, ei kun, no joo, mutta näin tämmöset mä olin vähän huonosti valmistautunut, tää lähti ihan selkeästi tänne. Kattonut, että se oli 3100. Mitäs? No joo. No, mulla on toi Mystic Power, joka ihan ilmiselvästi tän lähdön tulee olemaan tän suosikki, koska se on tämmönen 3100 metrin jyrä. Ja mutta silläkin on yksi startti tauon jälkeen, että mä en nyt ihan... Belly Buttoni on tehnyt koko ajan hyviä juoksuja. Mutta sitten mulla on niin kuin sitä suvipottia ajatellen, niin tämä Aspensius Amor, joka mun mielestä on tämän matkan menijä. Että nämä 3 mulla on lapulla. Niin, onko niin, että Rans Movistaria että tässä kohteessa lasken miksikään? Kyllä, mä lasken sen. Kyllä, se lasketaan, joo. Mutta niin ei se mun mielestä tätä kyllä voita. No se on hyvä peruste jättää pois niin. Lappuun. Katsoin itse näitä etukäteen, niin jos äkkiä laskin, niin oliko niin, että näillä hevosilla on tänä vuonna yhteensä 5 voittoa. Että ihan hirveä voitokkaita menijöitä tässä ei ole. Ei ole, joo. Ja matka on vielä 3100, että tämä aika... Mystic Power on kuitenkin tänä vuonna muistaakseni 6-5 lähdössäkin pärjännyt aika hyvin ja varsinkin näillä pitkillä matkoilla, niin sen takia mä pidän sitä todennäköisimpänä voittajana tässä. No annetaan tähän sellainen yleisohje, että jos varaa on, niin lähtee umpeen. Niin.
se pätee kaikki lähtöön. Siis joo, aina tämä lähtönä on semmoinen, jos Mystic Powerin laittaa varmaksi tai sitten laittaa useamman merkin. Mutta se on tässä, kun pitää olla määrätyn hintainen systeemi, niin ei voi laittaa. Joo, kyllä. Mennään eteenpäin, eli Toto 42 on kylmä veri sille 2100 metrin ryhmä ja tällä kertaa 8000 voittaneet, mitäs Jyrki siihen nostaa? No, mulla on kaksi hevosta tässä. Hiukan meinasin tuota kymppiä pälvituttu varmaksi, mutta sitten laitin tuon kolmosen Noranderin kaveriksi ja jotenkin nyt vaikuttaisi tässä semmoiselta kärkikaksikolta. Tietty siinä on nyt hyvä toi Willi Cooper ja Vemmo Valtti ja näin, mutta mä nyt yritän pärjätä näillä kahdella melkein. Simo? No joo, mä pistin tähän varma. Mä jo ennen tuota Porin starttia olin katsonut tämän pärvitutun, että sillä on voitto ihan tulossa ja Porissa se oli mulla varmana ja tuota noin, niin nytkin mä laitan sen vielä varmaksi, kun se pääsee tuolta takarivistä. Tämä Noranteri on sitten semmoinen kakkoshevonen, mutta mulla on tämä pärvituttu varma. Mä on tässä Willi Cooperin hyvä hevonen ja tuota noin, niin Kiirillakin taitaa olla suht kohti hyvä hevonen, mutta tällä hetkellä pärvituttu on sellaisessa kunnossa, että voittaa tällä, jos ravaa tietenkin. Joo, ja sarjakin osuu aika hyvää, niin voitto sun perusteella kaikki kohdilleen. Mitäs se? No mä laitan kolme tähän, että tämä pälvituttu, se oli Porissa kyllä näin se lähdö, se oli voltti lähtö, se veti koko ajan pienellä marginaalilla muihin ja se oli kyllä hyvä. Se voitti aivan niin kuin suoraan sanottuna yläpystyyn sen lähdön. Mutta mä en sitten tiedä, miten takaa suorittaa, että Suomen hevos, matalan sarjan Suomen hevos lähtö, niin harvoin uskaltaa varmaksi laittaa. Niin laitan kolme tähän, laitan tuon Willi Cooperin, ajat on hyviä, sijoittuu hyvin. Sitten laitan pälvitutun ja sitten laitan tuon Willi Cooman siihen kaveriksi. Se on nähnyt sen lähtöä ja se on kyllä hirmu nopea hevonen. Se voi päästä tuolta, jos se pääsee hyvin läpi, niin se kyllä mun mielestä ei ole mikään mahdottomuus. Vauhtiinsa puolesta riittää kyllä hyvin. Et kolme hevosta, 6, 10, 11. Joo, Willi Cooma on omastakin mielestä parantanut tuossa. Nyt on tietysti jo 16 starttia urallaan, mutta selkeästi mennyt koko ajan eteenpäin. On niin semmoinen nopea hevonen. Ja Willi Cooper, niin kuin sanoitkin, niin hyviä aikoja on, mutta 31 starttia ja 3 kertaa voittanut, 7 kertaa toinen, kyllä, että vähän semmoinen kaveria ei jätetä. Mutta tässäkin näkee, sit loppujen lopuksi ne on ollut viimeksi samassa lähdössä, Willi Cooper ja pälvituttu ja samalta paalut lähtenyt ja siinä on pitkälti toista sekuntia tullut eroa, että on ollut aika ylivoimainen. Tämä oli tosi ylivoimainen. Niin. Sitten mennään kolmanteen Toto neloseen ja sehän on samalla myös päivän duo ykkönen. 2100 ryhmä jälleen kerran ja 4700 enintään voittaneita. Otetaan sitten Simo, saa sieltä aloittaa. No joo, tähänkään mulla ei ole paljon sanottavaa, että miten mä näitä hevosia sitten vertailisin. Tätä kakkosta mä en oikein tunne ollenkaan. Ja minkä mä näistä olen nähnyt hyvänä on tämä War Game. Ja nyt se tuosta, mä en tiedä miten se tuosta ykkösranalta lähtee, mutta kun ei oikein muutkaan maistu. Tämä Smiley Nikolai pikkasen maistuu, mutta viimeksi noissa Turun raveissa olisi pitänyt voittaa niissä lounasraveissa ja siitä tultiin ohi, niin ei sekään. Mä pistän tässäkin tämän Wargamein varmaksi ja sitten mä haluan kertoa teille, että tämä Jouko Inkalan hevonen, niin ei niin hienoa hoitoa saa hevonen kuin tämä Proper First Lady. Kun mä katselin, kun hän huosi tätä hevosta, niin 3 tuntia meni, kun kaikki pistettiin niin. Inkalan hevosmiehiä ja Inkala ihan suorastaan pitää tästä hevosestaan niin paljon, että se on hänen hyvä kaverinsa. Ja jopa menestyikin tuolla. Maarianhaminassa oli kuulemma Keulasta ajanut ja muutamat oli sitten tullut ohi. Ja hevonen on ihan hyvässä kunnossa, että siinä voisi olla yllätyksen hakijoille. Selvä. Wargamehan on kova sukunen hevonen Vivaasista, josta sitten löytyy Menisää ja
muitakin. Mites Seppo tähän? No mä laitan tähän 5 hevosta, yritän vähän hakea yllätystä. Laitan ton 1:n Wargamin, 2:n Choice Day Tripperin, 4:n Cherokee Kingin. Sitä mä oon joskus seurannut, se on ravannut tosi huonosti. Mutta se on pystyvä hevonen, se oli joskus Kytöllä Aleksilla ja nyt se on vaihtanut paikkaa. Ja tää on Porissa viimeksi, ei aivan pussiin sinne sisälle ja se ravi oli hyvä. Et jos se sattuisi onnistumaan, niin se voisi olla yllätyshevonen. Sitten laitan 5:n My Iverin. Se on myös mun mielestä pystyvä hevonen. Pystyvä hevonen ja se oli täällä harjoitusraveissa viime lauantaina ja meni aivan hyvin siinä. Että sen mä laitan ja totta kai Inkalaan. Eihän kaveria voi jättää pois lapulta, niin Inkala pitää olla lapulla. Jyrki. No mulla on vähän tylsät merkit tähän, että mä en edes revittele tää yhtään mitään, että mulla on nämä 2 suosikkia, eli 1:n Wargame, ja jollei se sitä voita, niin sitten se on 12 Lily Star. Mä pelaan tän vähän tylsästi, mutta näin. Joo, Lily Star, ja itsekin katsoin, että todella kovalla statistiikalla aloittanut 6 starttia, 4 kertaa ollut niin kaksarissa, mutta tietysti paikka on aika ikävä, 3-vuotias tamma. Toinen, mitä en tuosta Lahden juoksusta muista, että miten mahtoi mennä Athletic Style, siellä oli numero 8, mutta 1 startti on nyt tauon jälkeen ja kuitenkin siinä suoraan 2. Joo, ja joskus muistan, Torvisen Hannu ajo tällä. Tämä oli semmoinen, että se laukkasi eka kurviin, mutta se teki hirveitä juoksuja, että se on vahva hevon. Katoin itsekin sitä, että se on mahdollinen kyllä. Jes, ja sitten päästään päätöskohteeseen, eli 7 lähtö ja tämä tosiaan Racing Amatööriohjelmista ja SM. Karsintaa. Mites ennen kuin mennään vihjeisiin, niin tämän tyyppisessä lähdössä niin pelaatteko enemmän kuskia kuin normaalisti, jos näin voi sanoa? Onko sillä enemmän merkitystä kuin hevosella? Tai voi sanoa, että on enemmän merkitystä, mutta onko niin kuin tämmöisessä lähdössä enemmän merkitys sillä, että kuka siellä ajaa? Kyllä, sillä tietysti sen puoleen on merkitys, että kun näissä samat lähdössä on välillä just niin, että joku on ajanut vaikka tosi harvoin. Kun taas sitten joku sellainen amatööri, mikä niin kuin, vaikka on amatööri, mutta ajaa jatkuvasti tasaisesti kilpaa, niin tietysti siinä rutiinitasossa semmoisessa on kyllä eroa. Mutta onhan muuten sellaisia, kaikki näistä on ajanut aika paljon. Ja sitten täytyy monta kertaa näissä amatööriohjelmissa katsoa, ketä siellä on mukana, että jos sulla on niin kuin joku suosikki ja tiedät, että tuossa on nyt semmoinen kuski, että toi suosikki ei ainakaan saa keulassa ainakaan rauhassa juosta, että siitä tulee niin sanottua kaahotusta. Tässä nyt ei kuitenkaan ole sellaisia oikeastaan mukana, jotka tekisivät siitä arvaamattoman tästä juoksusta. Tietenkin tässä on sit myös sellaisia hevosia, mitkä on niin kuin, että valmentaja ja omistaja ja näin on sama, niin se, tietysti se hevonen on tuttu, niin ehkä niillä on jonkunnäköinen tavallaan etu siinä mieleen, että tuntevat sen. Mutta tätä mä ihmettelen, että Martti Ropponen, joka jo muistaakseni 80-luvun alusta lähti, tai onko 70-luvulta ajanut säännöllisesti hevosia, niin kuuluu vielä amatööriohjastajia. Ehkä se näin sitten menee. No se sääntö taitaa olla niin, että niin kun ei tästä saa pääasiallista elantoa, niin silloin riippumatta siihen, vaikka olisi 10 000 starttia. Joo, vaikka lisenssiin, niin se on sitten. Se menee niin. Mutta juu, on se totta, että Martti Ropposellakin näkyy 3300 starttia olevan uralla ja ei tässä nyt oikein vähän ajaneita, ei ole ketään, että 84 starttiakin on vähimmillään siinä mielessä. Mutta ei, mennään hevosten pariin tai nostojen pariin. Seppo. Tähän laitan 2 hevosta. Ensin mietin, laittaisin kun Xavier K on varmaksi, mutta se oli aika kova vauhtinen kilpailu tauolta. Tauolta tuli ja olen seurannut, se on tuossa naapurissa treenaillut. Sitä on kyllä reenattu paljon, että mä luulen, että se on kyllä hyvä kunto sillä hevosella. Ja varmaan jos ei tässä pärjää, niin tulee pärjäämään, että sitä kannattaa kyllä jatkossa pelata. Mutta kaveriksi laitan sille West Coast Titanin, että lähti se Ollilla hevoset aika hyvässä kunnossa, kun on seurannut niitä. Ja Hannu Korpi on mun mielestä suoraan sanottuna tällä hetkellä paras kuski. Niin, nopea lähtiä ja varmaan ajaa eteenpäin, ei kiik kyllä ota, niin laitan ne 2 hevosta tähän, 6 ja 9. Tässä on tietysti nyt sitten, kun sä näin sanoit, että
että lähtee kovaa ja ajaa eteenpäin, niin tietysti tässä on nyt sitten se mahdollisuus, että vauhti menee kovaksi. Että siinä on varmaan tuo ykkönenkin yrittää pitää asemistaan kiinni ja näin edespäin. Niin, ja niin, Lady Red Cup varmaan lähtee kovaa kanssa. Joo, että tässä voi kyllä kenttä kääntyäkin. Tässä on Amur Kemp, Matti Lehtimäki, sekin on kova lähtiä ja harvemmin kuitenkaan heti mitään pakittelee. Että, mutta mulla on tässä 5 merkkiä, 4 Lady Red Cup ja 5 CPR. Joskus voitti ihan 7-5 tasollakin. Sitten Ginelli on hyväkuntoinen hevonen, sellainen mulla on. Ja sitten 9 Xavier Koa ja 10 Gabriella Sunshine. Siinä toi Mikko Valtonenkin on muuten ajanut paljon kilpaa, että se on ihan hyvä ajamaan. Ajat tosi hyviä aikoja. Tosi hyvät ajat on tuolla hevoset ja Ismo Korhonen on, on valmentaja. Ollut hyviä hevosia. Mutta jos tässä nyt sillä lailla katsoisi ja jos vähän niin kuin ennakoisi, että en vaikka ajaisikin tässä ylikovaa, niin toi voisi olla jopa mun ykkösmerkki toi 10. Simo. No mun ykkösmerkki kyllä tää Velu Hallenin hevonen, tää Xavier Koa. Mä kävin siellä tässä eilen vai tuossa. Sähän nuohot, kaikki taitaa. No totta kai. Tuu meillekin. Mä katsoin, se oli siellä. Joo, tulee, mutta sä oot niin harvoin paikalla. Niin, mutta kotoa, tuu paraisi. Joo. Niin tää Xavier Koa, niin se oli siinä laitumella ja se oli kyllä sen näköinen, että sunnuntaina voitetaan. Mutta kun mikään ei ole varmaan näiden amatöörien kanssa, miten tämä menee, niin tämä Ginelli teki minun vaikutuksen täällä viimeksi, siis sen lämmityksen, vaikka se sitten oli vähän huono tuotannon, niin siihen starttiin, mutta Heini Kurri voisi vaikka yllättää tässä ja voittaa tällä. Mutta samoin mä oon pistänyt tämän Matti Lehtimäen Amur Kempin, että tämmöisessä amatööriohjasta ja lähdössä, niin tämä Matti Lehtimäki ei jää niin kuin ajajana sillä tavalla, kun ammattilaisten joukossa. Niin nämä 3 mä oon laittanut, 7, 8, 9. Näin siinä on. Oli mun. Sillä tuli vihjerivit koko lailla valmiiksi sunnuntaina. Sitten nähdään, miten käy. Ja vielä niin kun lopetellaan, niin muistutaan toki, että Pohjoismaiden mestaruus tulee jälleen kerran 16.–17. päivä 9. Ravataan tupla 7-6 kierros täällä. Ja tosiaan tässä kohtaa takasuora kiittää ja tervetuloa sunnuntaina kello 15. Kiitoksia. Kiitos. Hei.